Moi, se on Makke Spinakorilta ja ajattelin tällä kertaa vähän jutella teemasta kuin aivolta apua arkeen. Kaikkihan me sitä tarvitaan ja olisi äärimmäisen kiva, että me löytyisi keinoja siihen. Ja onhan se tietysti mahtavaa, että on oikeastaan ovet ja ikkuna pullollaan niitä tarjoajia, jotka kertoo, miten sitä aivolta apua sinne arkeen saisi. Ja perinteisesti aina kun sitä apua sitten tarjotaan, niin aika paljon annetaan niin rohkaisua ja kannustusta kaikenlaiseen ryhdikkyyteen. Eli suoraselkeisesti, että kannettaisiin vastuutamme, mitä pitäisi tehdä ja oltaisiin toimeliaita ja saataisiin tapahtumia aikaiseksi. Ja ehdottomasti totta kai eikä yhtään vähättele, mikä merkitys on liikunnalla, ravinnolla ja levolla siihen, että me saadaan apua sinne arkeen. Ehdottoman tärkeää on totta kai riittävä lepo ja ravinto ja liikunta. Että aivot saa sen sähkön, minkä tarvitsee. Se saa muuten sen liikkeestä. Ja osaamisen kehittämistäkin, totta kai mä sitäkin suosittelen, ei ole siitä niin kyse ollenkaan, mutta onko nämä ne asiat, mitkä niin pelkästään riittäisi? Ja me tässä toiminnallisen neurotieteen maailmassa me haluttaisiin kovasti kertoa, että näiden lisäksi, näiden perinteisten lisäksi, me voitaisiin kyllä yrittää etsiä aivolta apua arkeen. Siinä on useasti sellainen vaara, että kun me kovasti vaan tehdään ja toimitaan ja hankitaan asioita ja meille syntyy sellainen ajatus, että me voidaan ahkeruudella ansaita sitä apua. Ja silloin niin kun siellä kiikkulaudan toisessa päässä tällaiset asiat kuin vapaus onnistua ja oikeasti siellä arjessa jaksaminen, niin niihin alkaa tulee kysymysmerkkejä. Ja tämä ehkä eniten johtuu siitä, että jos me fokusoidaan, keskitytään kovasti siihen toimintaan, tekemiseen, halutaan ansaita ahkeruudella asioita, me puhutaan vaan suorittamiselle. Ja suorittamiselle puhuminen, niin ennen pitkään se johtaa semmoisen asian, että alkaa ahdistaa jostain kohtaa. Jokaisella vähän eri tavalla. Ja ensimmäisiä merkkejä ehkä on siitä, että ei mennä uni tulla silmään. Ja sitten suorittamisessa alkaa näkyä vähän se asioita. Ja nyt meidän pitäisi jotenkin muuten tehdä kuin puhua suorittamisella. Ja tässä toiminnallisen neurotieteen osaamisella on paljon annettavaa. Koska jos me pelkästään suorittamiselle puhutaan, niin ei se johda mihinkään muuhun kuin jonkin asteiseen valtataisteluun. Ja aina kun me taistellaan vallasta, niin merkityksellisyys alkaa unohtua. Tehtävän merkityksellisyys, meidän elämän merkityksellisyys jopa. Ja sen sijaan, että me vaan kamppailtaisiin valta-asemista ja hukattaisiin tätä merkityksellisyyttä, meidän pitäisi oppia puhumaan aivoille. Ja se on se toiminnallisen neurotieteen viesti, mitä sensovalmentajat, sensocoachit, me täällä Spinakorissa oikeinkin hyvin osataan. Ja mitä se puhuminen tarkoittaa, niin se tarkoittaa yksilöllisesti hermoston tarpeita huomioiden. Me pystytään hermoston toiminnasta löytämään ja erottelemaan 506 erilaista kombinaatiota. Ja sä voit ymmärtää, että se on vähän niin kuin 506 eri kieltä, mitä nuo aivot toivoisivat, että me sinne puhuttaisiin. Joten muutamalla sanalla tässä vielä vähän, että mitä se aivoille puhuminen voisi sitten oikeasti olla. Voidaan ajatella sillä lailla, että me puhutaan aivoille, niin se olisi vähän kuin aivot kysyisi meiltä jotain ja me annetaan vastauksia. Ja yksi ensimmäinen vastaus, mitä aivot toivoo, että me annettaisiin, on, että ollaanko me syttyneitä siihen tehtävään. Tämmöinen asia kuin syttyminen olisi ihan se ensimmäinen asia, mitä aivot toivoisi, että tapahtuisi. Sytyttäisi kulloisenkin tehtävään ja tilanteeseen. Ja tässäkin on yksilöllisiä eroja. Sensovalmentajat, sensocoachit osaa sulle kertoa näistä lisää, samoin kuin me täällä Spinakorissa. Mutta sun on hyvä tietää, että ei se olekaan sama resepti kaikille. Ja se ei välttämättä ihan tekemisellä aina puhumista. Meinaan tässä kohtaa, kun puhutaan syttymiselle, niin sun on hyvä tiedostaa sellainen asia, että toiset, heillä on äärimmäisen merkityksellistä, että he löytää jonkin asteista ymmärrystä. Punaista lankaa, lamppu syttyy, jonkinlaista ymmärrystä ennen toimenpiteitä. Ja tämä ymmärrys mahdollistaa heille sen syttymisen. Ja toinen puoli porukoista ei tarvitse yhtään sitä ymmärrystä. He tarvitsevat toveruutta, ne haluaa olla yhdessä ennen toimenpiteitä. Ja sun on hyvä ymmärtää, että kun puhutaan aivoille, niin olisi se merkityksellistä oppia tietämään ja tuntemaan ihan jokaisen kumpaa kieltä aivot haluaa sun puhuvan.
Ja tämä on syntymälahjana saatu asia. Tämä ei tarvitse mitään tuntien itsearviointeja. Sensovalmentajat, sensocoachit osaa sun hermostosta sen kartoittaa. Mutta kun puhutaan aivoille, niin ihan ensimmäinen viesti olisi se, että auta aivoja syttymään. Puhu sillä tavalla, että aivot syttyvät. No kun aivot on saatu syttyneeksi, niin seuraavaksi aivot haluaisi tietää sellaista asiaa, että miten me oikein haluamme selviytyä. Aivot on kovasti kiinnostuneet, että minkälaisia työkaluja me meinataan nyt käyttää siinä arjessa selviytymisessä sitten. Jälleen kerran se vastaus toiminnallinen neurotiete kertoo, että se on jotain muuta kuin suorittamista, omia ja toisten vahvuuksia käyttämällä. Ja sitten tietysti se pilke siellä silmäkulmassa. Eli ollaan tosissaan, mutta ei vakavissaan, kuuluu se vanha viisas sanonta. Mutta jännä juttu näistä omista ja toisista vahvuuksista, kun käytetään, niin tämä selviytyminen, ihan kuten menestyminenkin, niin se on kykyä tulla hyväksytyksi siellä toisen alitajunnassa. No mitäs tällä puhemisella ja sitten merkitystä on, että miten tulla hyväksytyksi toisen alitajunnassa? Se on jännä juttu, että sun on hyvin vaikea tulla hyväksytyksi toisen alitajunnassa. Eli että sä tiedät tunnista, miten sun omat synnynnäiset vahvuudet toimii. Ja kun me mietitään, että miten me selviydytään, minkälaista puhetta me pidetään siitä, että miten me selviydytään, niin tässä on nyt ihan muutama esimerkkinen näkyy tuossa taustalla, että 4 eri tavalla esimerkiksi. Toisten tarvii keskittyä konkretiaan siinä puheessa, kun he haluaa selviytyä, ja toiset haluaa etsiä mahdollisuuksia selviytyäkseen siinä tilanteista. Nämä on synnynnäisiä vahvuuksia. Toisille taas välittömät hyödyt, toisille pitkän aikavälin tähtäimet on hirveän merkityksellistä. Ja moni muu asia. Että sun on hyvä ymmärtää, että se puhuminen ei tarkoita, että kaikille samalla tavalla, kun me halutaan selviytyä. Ja nimenomaan sun hermoston tavalla selviytyä. Ja näin ollen tähän yhteenvetona voidaan todeta tästä, miten selviytyä tilanteeseen, niin aivot kaipaa pelkkien hankittujen osaamisten vahvuuksien sijasta enemmän, paljon enemmän puhetta synnynnäisten vahvuuksien kielellä. Ja taas kerran toiminnallisen neurotieteen osaajat, ne sensovalmentajat, sensocoachit pystyy auttamaan sua tässä. Ei sun tarvitse jäädä yksin. Aivolta apua kirjakin kertoo näistä asioista jotain ja auttaa sua niistä ymmärtämään, mutta pidä mielessä, että aivolta apua arkeen tarkoittaa sitä, että osaat puhua, vastata aivojen kysymyksiin. Miten sytytään, miten selviytään vahvuuksista. Ja tällä kertaa keskitytään tällaiseen asiaan vielä tässä, että minkälaisen position mä annan itselle ja toisille. Aivot on kovasti kiinnostuneita siitä, että miten sä asemoit itsesi, miten sä asemoit muut siinä arjessa. Ja tämä tarkoittaa tämä positio tai asema semmoista asemaa, että miten mä lähestyn itse, minkälaisena minä näen itseni, minkälaisena minä näen toiset. Näenkö toiset uhkana itselleni, joita mun pitää hallita ja valtaa käyttää heitä, vai näenkö mä toiset tasavertaisia kumppaneita, jotka auttaa muakin ehkä pärjäämään ja pääsemään nopeammin niihin tavoitteisiin. No entä haluuko toinen ymmärrystä vai ratkaisua? Voiko toimia vapaasti, synnynnäisiä vahvuuksia käyttää vai tyydyttekö suorittamiseen? Nämä kaikki vaikuttaa siihen, miten me asemoidutaan, minkälaisen aseman me nähdään itsessämme ja toisistamme. Annaks mä toisille mahdollisuuden kertoa tarpeista vai kerroks mä vain sitä tehtäväluottelua, että nyt pitäisi tehdä näin ja niitä vaatimuksia. Jälleen kerran se asema kallistelee johonkin suuntaan ja siinä ei ole sitä tasavertaista kohtaamista. Mutta itse asiassa kaikista tärkein viesti tässä asemassa, minkä aivot toivoo aivan kokevansa, tuntevansa, löytävänsä, että kun sitä asemaa osoitetaan, positiota hankitaan tai annetaan, niin sitä voitaisiin tehdä osoittamalla ansaitsematonta arvostusta. Ja mun kysymys kuuluukin oikeastaan sulle, että miten sä itsellesi osoitat ansaitsematonta arvostusta, entä toisille? Tässäkin taas sensovalmentajat ja sensocoachit pystyy sua auttaa ihan hurjasti. Niin kuin näissä kaikissa muissakin asioissa, mistä me ollaan tällä kertaa puhuttu. Aivolta apua tarkoittaa sitä, että me osataan puhua aivoille. Me osataan sytyttää aivot. Me ymmärretään, että siellä on esimerkiksi nämä 2 erilaista tapaa. Toiset tarvii ymmärrystä, toiset tarvii kavereita sille tekemiselle. Ja kun me puhutaan, niin puhutaan mahdollisuuksista toisille taas hyödyistä. Ja miten me osoitetaan sitä ansaitsematonta arvostusta. Miten me koetaan, että me ollaan tosi ainutlaatuisia, sekä minä että sinä. Hei, se on meidän syntymä
lahja olla ainutlaatuinen. Ja mä toivon, että tämä pieni hetki tässä auttaa sua vähän pohtia ja pähkäilemään näitä. Ota ihmeessä yhteyttä sensovalmentajiin, sensocoacheihin tai meille Spinacorissa, niin lähdetään yhdessä katsoa, mitä se tarkoittaa, että opitaan puhua aivoille, eikä enää tekemisillä. Moikka!